Moikka moi! Katsellaan hyvin pikaisesti opin joulukalenterin sisältö. Ja aloitetaan niistä kolmesta tuotteesta, jotka ei ole kynsilakkoja. Elikkä sieltä löytyi yksi kappale Opi Nile Envy Original. Tämmönen niin kuin aluslakka, missä on sävyä ja joka myös vahvistaa kynsiä. Tää oli sävyssä Bubble Bath. Ja näissähän ei siis ole pullossa kuin tuo koodi tuolla, joten teippasin jokaisen luukun kohdalta sitten tuon nimen tähän pulloon, että ne säilyy etes jotenkin tiedossa. Sitten oli Rapid Dry pikakuivattava päällyslakka. Tämmönen ihan niin kuin kirkas. Ja tietenkin oli sitten myös tämmönen päällyslakka, aluslakka, kynnenkovettaja, yhdistelmä. Tää oli myös ihan kirkas, eli opin start to finish. Sitten värilakkoihin. Sieltä löytyi Snow Day in LA, joka on valkoinen, josta löytyy vähän tuommoista ehkä sinertävää hohtoa, vähän niin kuin lumessa. Ja toinen valkoinen oli sävy Alpine Snow, joka oli minulla väärässä luukussa. Eli tämä tuli muistaakseni luukusta 13, vaikka sen piti olla luukussa 22. Sitten täältä löytyy muutama vähän tämmösen niin kuin sinertävä, vihertävä sävy. Gelato on my mind on tämmönen mintun vihreä. Sitten löytyy Led Margue, joka on vähän tämmönen sähkön sininen hololakka. Sitten löytyy Ring in the Blue Year, joka puolestaan on taas sitten ihan jo tämmönen niin kuin sähkön sininen sävyltään ilman mitään sen kummempia. Ja sitten All is Berry and Bright. Tää on puolestaan sitten vähän semmonen niin kuin mustikan sävyinen. Ja tietysti kalenterissa tuli myös niitä punaisiakin lakkoja. Niistähän opi yleensä tunnetaan. Ja näitä löytyykin sitten jo vähän reippaammin. Näitä taitaa tästä kalenterista olla eniten, mitä on. Minä nostelen näitä tähän itselleni jo esille. Täällä itse asiassa on vielä vähän yksi tuommoinen niin kuin vihertävä, tämmöinen tiilisävy, Ready, Fete, Go. Tää on kanssa tämmöinen holograafinen lakka. Mutta nyt niihin punaisiin. Eli sieltä löytyi Paint the Tinseltown Red, punainen hololakka. Sitten löytyy Strawberry Waves Forever. Tää on taas tämmönen punainen shimmer, missä on vähän pinkkiä mukana. Sitten Strawberry Margarita, joka taitaa olla opin yksi niitä niin kuin NS-klassikkosävyjä. Maraschino Cherry. Tää on kirsikan punainen sävyltään. Sitten on Big Bow Energy. Tää on taas noin pinkki. I'm Really an Actress. Tämmönen vähän tummempi punainen, missä on hologlitteriä. I'm Not Really a Waitress. Tää on ihan se eka sävy, mikä on julkaistu, ja sen jälkeen tuli sitten, tuliko se tänä vai viime vuonna tuo sille kaveriksi, tuo edellinen. Sitten on Big Apple Red, nätti punasävyinen lakka. Ja sitten on Müller Dreams. Tää on kanssa tämmönen holo.
Sitten täältä löytyy Tickle My Frenzy, joka oli itse asiassa sen Alpine Snown kanssa mennyt sekaisin. Sitten on Opi Love to Party. Tämmönen tumma, vähän munakoison värinen lakka. Sitten löytyy My Color Wheel is Spinning. Tässä on vähän tämmöistä violettia hololla. Turn Bright After Sunset. Tämä vaikuttaa vähän tämmöistä mustan harmaalta, missä on holoa. Lincoln Park After Dark on taas tämmönen hyvin tummasävyinen. Se näyttää mustalta pullossa, mutta tietääkseni ei ole kumminkaan musta sävy. Ja sitten Abstract After Dark, jossa on tämmöstä shimmeria mukana, mikä näyttää sitten violetilta siniseltä. Ja vähän on tuommoista niin kuin kuparia kautta oranssia myöskin. Ja siinä oli kaikki kynsilakat, jotka tuli Opin kalenterista. Niitä oli siis 25, joista 3 kappaletta oli aluslakkoja tai hoitolakkoja. Ja tässä kalenterissa ei mitään täytetty tullut, että kaikki oli ihan sitä mitä pitikin. Mutta tämmöistä tällä kertaa. Moi moi!